No niin, olisi testissä tällä kertaa tällainen Fanta Strawberry juoma. Eli joku. En juonut sitten. Korka taas. Perkule. Tää on vaikea korkata. Pidä chatata. Kuvaa vaikka sinne. Niin. Maistetaan se nyt, kun se on auki. On muuten hyvää. Maistuu samanlaiselta kuin semmonen Shani juoma. Shani-niminen. Ei tää mansikalta maistu, tää maistuu kirsikalta enemmän. Muuten hyvä, vaan tää ei ole Strawberry. Arvosanaksi mä antaisin tälle kyllä 4/5/5 kyllä. Koska kyllä, niin just 5/5. Jes, kiitos.